Kuka haluaa No tietää nyt mun pitää salasanan? vähän, että mä voin näin. Ei kukaan. Sun ei saa kertoa salasanoja kuule kellekään. Yksi. Ei. Tämä on mielenkiintoista. Nythän tulee ihan vauhdilla ja ruija. Kauhea vipinä. Kyllä me joudutaan varmaan hommaamaan uudet matkat. Kyllä ei muu auta. Mä saan heti kun Mä hommasin uuden Tämä on kameran. oikein tosi vilkasta. heti kun mun Ja ne on vihertäviä Ja tosi. sitten niin välillä on niin, että ei ole mitään liikettä. Joku ilta voi olla, niin ei yhtäkään palloa ei tule. mamma. No. Niin että heti kun jos mä saan kesätodistuksen ja se on hyvä, niin mä saan älypuhelimen. Mun mielestä pienet lapset ei tarvitse vielä No, älypuhelin. miksi meillä on ykkösluokkalaisia 6-vuotiailla kun Joo. älypuhelin? No se on Tää siinä ongelma. kummallista. Saa lapset pitää. Se ei ole terveellistä. Mut sekin on kummallista, se näkyy niinku täällä. Näin ei näe, mutta sitten täällä näkee. Onko se tarkoitettu Joo, niin, että pitää olla joku? Niin, ja menee Väline. tekniikan mukaan. Tai niinku, että on tällainen. Mun veli tuli vessasta yöllä ja se kompastui kissaan. Heh. Ja kissa huusi aivan kauhuhuutoa. Sitten se puri mun veliä ja kävi pakaraan kiinni. Kaikilla käpälillä ja täysillä. Siis sun kissa. Ei kun siis mun veljellä kävi näin. Oi, mitä kyllä Se oli ihan kummallista. hirveä huuto.